Mitäs nyt Satu nämä kesän aikataulut? Mitä? Aikataulut. Joo. Mikä? Onko tässä että muutosta? On. Joo. Torstaipäivät, joo. No lauantait onkin ollut kyllä aina niin älyttömän huonoja. Mm. Että minusta on aika hyvä kokeilu kumminkin. Mutta sitä... Eli siis torstaina on niin kuin päiväesitys ja ilta. Molemmat. Joo. Mutta niin. Mikä tämä juttu ja koska tämä tulee? Ja mihin? Siis jumala, jos et vielä tiedä, siis niin. Mies, joka ei osannut sanoa, ei, kato Tukholman jätkä. Niin. Tukholman jätkä on pimennossa. Ei se tiedä mistään mitään. Siis mies, joka ei osannut sanoa ei, sen Just, joo. Se, no sinun ikä, silloin 70-luvulla. Niin, minun ikäinen, mutta ei tullut rooli. Jarvan siihen elokuva. Siihen pohjautuu. Niin. Kunhan mä saan luvat vihdosta viimein, niin minä kirjoitan siihen sitten omat sovitukset. Okay. Ja katsotaan, laitetaan Kallelle oikein kunnon. Oh. Kallesta tulee semmoinen, Kalle on se kauppias. Ei ole totta. On. Aivan kauan. Kalle on just se, joka on se epätoivoinen Pekka. Onko sulla siis miehitys täällä vai roikkuuko joku S-hihassa? S roikkuu vielä hihassa, mutta aika hyvin muuta. Onko se S niin kuin, että Lahti tuntee? Minä et ihan tunteeko ne, mutta ainakin hyvä jätkä se. Sä et aina käyttänyt kaikkia kuuluisuuksia aikaisemmin. Sitten tuossa harjahtiostakin on tullut horisko. Se tajua, että meillä ei ole ikinä ollut nimi. Onhan teillä. Meillä on vaan ollut helkatin hyvää porukkaa. Sulalampihan on tunnettu. Ei se meillä... Siis, Karjalaa myötä. Niin mä luulin, että nää tarkoitit semmoista niin oikein sillain... Niin valtakunnan niin kuin jotkut, että mennään. Ja sitten Kallehan on meidän luottonäyttäjä. Kalle on ollut alusta asti. Joo. Sulalampi on helvetin hyvä. Se on niin kuin, se on minun lemppu. Se on niin kuin sano kameralle rehellisesti, että eikä tollaan naurata, että se on hyvä ja Kalle tulee. No niin, ei, siis te on oikeasti hyvä. Joo, niin on. On. Mutta hei, onko meillä mitään muita asioita? Tämä torstai-päiväkokeilu. Tämä on mut oikeasti, mutta tähän sitten pitää oikeasti myös panostaa. Siis sillä tavalla, että pitää ihmisillä vielä niin kuin paukuttaa, että torstaina päivällä on myös esitys. Sanoppa ne sitten. Niin. Eli hyvät ihmiset, esitykset on keskiviikosta sunnuntaihin. Ja torstaina on 2 esitystä, kello 14 ja kello 19, ja sitten sunnuntaina on kanssa. Tämä torstai ihan uusi kokeilu. Kello 19. Ja sitten semmoinen, että elekää hyvät ihmiset, tulko lauantaina. Minkä mökille ja juhlikaan ja saunokaan. Nimittäin niin silloin ei ole esityksiä meillä. Että sitä rattaa.